Tässäpä tämänkertainen suunnitelma, eli olen nyt tuossa Muurahaisen parkkipaikalla kautta infopisteellä. Hyppään tuohon luontopolulle, siitä tuohon retkeilyreitille, Lauhavuoren ohi, aina tonne Kaivolammelle asti. Siellä olisi ensimmäinen yöpymispaikka. Huomenna sitten matka jatkuu kohti Lauhansarven infopistettä. Ja sieltä toi joku aumakivinähtävyys, parkkipaikka, Kivijata. Sitten jää yöksi joko tuohon Laavulle tai sitten Spitaalijärvelle. Ja sit kun haluaa tulla kotiin jossain vaiheessa, niin takas tähän luontopolulle ja parkkipaikalle. Joo, eli tervetuloa tänne Lauhanvuoren kansallispuistoon Etelä-Pohjanmaalle. Mulla on ruokaa 4 päiväksi. Mä veikkaan, että tässä menee kylläkin se 3 päivää, mutta katsotaan mikä fiilis täällä on. Tässä menee vielä jonkun aikaa ennen kuin pääsen kansallispuiston alueelle. Maisema nyt on sen ulkopuolella mitä on. Katsotaan kello. Joo, periaatteessa otin tän kierroksen 3. Ajomatkaa tuli noin 3 tuntia vähän päälle. Aika semmonen sopiva ajomatka. Tänään on keskiviikko. Mulla on tää päivä, torstai, perjantai ja mahdollisesti vielä lauantaikin aikaa haahuilla täällä Lauhanvuoren maisemissa. Mikä tästäkin ihan hyvä reissu. Tuun tässä takas tähän Lauhanvuoren tielle. Katsotaas. Tuo suunnassa Muurahainen. Eli se mihin mä jätin auton. Se ilmeisesti se retkeilyreitti menee tänne. Ja sit jossain vaiheessa se pomppaa oikealle takas tonne mettään. Pääsin nyt tosiaan sieltä tieosuudelta pois tänne viralliselle retkeilyreitille. Siellä se aurinko porottaa. Voi tulla aika makea ilta. Ja kaunis taivas. Kello tulee kohta 4:15. Mun pitäisi jossain vaiheessa törmätä kartalla siniseksi merkattuun terassin kierrokseen. Ja siitä on sitten aika suora ja lyhyt matka Kaivolammen telttailualueelle. Lauha 2 kilometriä. Mä nyt tosiaan olettaisin olevani tossa kohtaa, missä tää nyt tulee tuohon terassin kierrokselle. On siis kulkenut tätä reittiä pitkin. Ihan tyyntä.
Piti tosiaan sataa vasta yöllä, mutta sataakin nyt jo, vaikka kello on 18.42. Tällä kertaa reissussa on mukana MSR:n Wind Pro 2. Taas tämmönen 9 minuutin pasta. Itse asiassa tällä kertaa se on 10 minuutin pasta. Ja sinne vähän kanan rintafilettä tölkistä. Hyvä tulee. Nam nam. Olipas iso päivällinen. Söin tosiaan sen, minkä mun piti syödä lounaaksi. Ja sitten mä myin. Söin vielä sen mun tavallisen päivällisen. Et nyt on kyllä maha täynnä. Aika lämmin olo. Sade loppu. Tälle yölle oli luvattu pakkasta, mutta en nyt oikein usko siihen. Tiedän, että mun rinkka on aika painava tällä hetkellä. Mähän syön kuormaa tyhjäksi koko ajan. Ja sitten tämän sisäteltan olisi periaatteessa voinut jättää kotiin. Mutta rehellisesti sanoen en vielä uskaltanut tehdä, niin kuin en ole oikein koskaan aiemmin mennyt pelkällä ulkoteltalla. Ja sitten jos tosiaan tulisi kylmä, niin nyt mä voin sulkea nämä ovet kyllä tästä ja saada vähän lisää lämpöä, niin sen takia mä otin sen mukaan. Kattoo nyt miten tässä käy. Makupussin Rabin oma limitti on -3, niin katsotaan miten käy. Hyvää yötä. Hyvää huomenta. Tänään on torstai. Ja meikäläisen reittisuunnitelmaan tulee pieni muutos. Nukuin yön itse asiassa ihan hyvin, mutta sitten aamulla oli itse asiassa tosi kylmää. Ja mä heräsin aika kovaan päänsärkyyn, en tiedä mistä se tuli. Söin kyllä hyvin, join hyvin, nukuin hyvin. Mietin tuossa jonkun aikaa, pitäisikö tää retki lopettaa ihan kokonaan. Pakkais kamat nopeasti vaan ja suuntais takas parkkipaikalle, mutta nyt on olo nyt sen verran parempi, että mä itse asiassa vaan lyhennän ton kierroksen, mikä mun pitäisi tehdä. Käyn suuntaan tästä seuraavaksi takas tonne terassin kierrokselle ja kapuan sinne Lauhanvuoren näköalatornille. Katsotaan sieltä maisemat. Kello on tosissaan jo 11, että ei mikään aikainen lähtö. Et mä lähden tästä takaspäin. Toi sininen on se terassin kierros. Tosta risteyksestä sitten etelään kohti Lauhanvuoren näköalatornia. Ja sitten varmaan, jos ehtii, niin mä käyn katsoa Spitaalijärven. Ja sitten retkeilyreittiä takas luontopolulle ja sitten taas parkkipaikalle. Ja sitten pitääkin lähteä ajaa kotipäin. On tää Kaivolammi kyllä tosi kaunis paikka. Kyllä tänne pitää tulla toistekin. Vetää se Lauhanvuoren kierros kunnolla. Siinä on seuraavalle retkeilijälle vähän polttopuita ja sytykkeetkin. Sekeli omituista, että
En täällä, enkä sitten Liesjärven kaksivetiselläkään ole törmännyt vieraskirjaa. Kyllä nyt semmonen pitäisi olla. Joo. Spitaalijärvi 5 kilsaa, Lauhan kämppä 2, Lauhavuori 2,7. Tänne päin. Lauhanvuoren metsiä on menneenä vuosikymmeninä hakattu ja uudistettu. Tämä mäntykankaalla yllättäen kasvava kuusikko istutettiin täysikasvuisen puuston alle 60-luvulla, mutta verhopuusto on poistettu. Kuusikko ei ole koskaan harvennettu. Näin tiheän kuusikon aluskasvillisuus saa hyvin vähän valoa ja on siksi niin niukkaa. Pimeimpien kuusikoiden alla menestyvät vain sammalet. Ei ehkä näe kamerassa, mutta tuolla pitkällä on tuulimylly. Täällä sitten nyt ollaan Spitaalijärvellä. Katsotaas. WC on tuolla vähän matkan päässä. Oikealta löytyy lähde, tulentekopaikka ja uimaranta, vai siis uimalaituri. Erikoinen nimi.
Mutta silti tosi kiva järvi. Tästä tulikin tämmönen perinteinen yön yli reissu. Parin tunnin päästä pitäisi olla takas autolla. No, pääsenpähän ihmistä täytössä kotiinkin. Katsotaan. Kello on nyt. Kello tulee kohta 3, niin ei ole kyllä mikään hätä. Ehtii käydä kotona vielä suihkussakin. Loppumatka onkin sitten tällaista helppoa suoraa. Täytyy sanoa, että mä todella tykkään tästä sekametsästä, mitä täällä on. Täältä tää reitti näyttää toistaiseksi. Ja nyt alkaa tulla vähän vettäkin. Mun pitäisi jossain vaiheessa tulla tutulle risteykselle siitä, mistä se luontopolku lähti eilen sinne vähän pohjoisempaan päin. Katsotaan. Kyllä se sieltä jossain vaiheessa tulee. Tulin äsken tuolta. Ja tässä on tuttu risteys eiliseltä. Ihan kuin tonnekin menisi reitti. Mutta kyllä mä menin tonne. Vaikka tää kylttihän selkeästi osoittaisi, että se menisi suoraan tonne päin. Ainakaan tästä käsin mä en näe mitään reittimerkintää. Aurinko on aika korkealla, mutta ei oo kauan. Pilvipeite on aika paksukin. Olen tässä vaiheessa jo aika lähellä Muurahaisen luontokeskusta ja parkkipaikkaa, niin tämmönen reissu tällä kertaa. Ei 2 eikä 3 yötä, vaan 1. Mutta ei se mua silattis haittaa. Pääasia, että pääs ulos kävelemään. Ja maisemat Lauhanvuoren näköalatornista oli kyllä näkemisen arvoinen. Ei muuta kuin kiitokset seurasta ja nähdään taas ensi kerralla. Mulla on pari ideaa, mitkä mä haluaisin toteuttaa tästä reissusta viisaampana. Mutta voitte olla siitä varmoja, että jossain vaiheessa tänne palataan.
Tää on nyt semmonen kuin kotapolku. Itse asiassa nyt mä näen sen kodan tossa. Mä ajattelin, että tällä luontopolulla ei olisi mitään tämmöstä, kun ei ole merkattu minnekään. Tästä ei ole enää pitkä matka siihen Muurahaisen luontokeskukselle. Harmi, että se ei ole auki. Mä haluaisin ton Lauhanvuoren tunnusmerkin sieltä. Tunnuseläimenä kärppää. Siellä virtaa vesi. Puita ainakin on. Kodan takana virtailee Lauhanvuoren kankaiden reunalta alkunsa saava Littioja. Siinä on kunnon nokipannu. Tää onkin aika kivalla paikalla, pienen mäen päällä. Varsinainen luontopolku. Tuolla on joku kyltti. Katsotaan mitä se sanoo. No, mulle tää kyltti ei kyllä sano yhtään mitään. Siinä se luontokeskus taas on. Tämmönen reissu tällä kertaa. Ei muuta kuin auton kyytiin ja kohti kotia.